SIM-kortteja eli simmejä on nykyään yhä enemmän. Meillä on puhelimessa nykyaikainen henkilö. Halo? Täällä ollaan. Onko teilläkin useita simmejä? On. Mun puhelimessa on SIM, vaimon puhelimessa on SIM, Niko Busterin puhelimessa on SIM. Selvä. Riistakamerassa on SIM. Okei, kyllä. Veneen turvajärjestelmässä on SIM. Kiitos. Simmejä on siis yhä enemmän. Mitäpä jos voisit hallita tätä simmien kokonaisuutta helposti? Se käy nykyään näin. Moin avulla. Moi liittää kaikki simisi yhteen tiliin. Kaikkia perheen simmejä kaikista laitteista hallitset puhelimen näytöltä. Näet aina, miten puhetta ja dataa kuluu. Otetaan esimerkki. Mut kuluu dataa todella paljon. Multa ei, mutta mä puhun tosi pitkiä puheluita. Tämäkin tilanne päättyy Moin avulla iloon, kun säädät datan ja puheen suhteet perheenne tarpeen mukaan. Otetaan tähän väliin usein kysyttyjä kysymyksiä. Onks mun pakko olla perheinen, kun mun kannattaa hankkia Moi? Ei. Moin idea on yksinkertaistaa simmien hallintaa. Sopii myös monta simmiä omaavalle sinkulle. Saaks mä silti oman numeron? Onks mulla ja mutsilla yhteiset tekstarit? Ei. Jokaisella on oma liittymä, mutta kokonaisuus on helppo hahmottaa, joten et maksa turhasta. Veloitus hoituu suoraan luottokortilta ja takaisin studioon. Kiitos. Ja toimimisesta puheen ollen, Moi on pieni operaattori, joka toimii valtavassa verkossa. Olet jo hyvin lähellä. Hankin Moi nyt.